Siis mä en ole ikinä ollut sinkku elämässäni. Et vai? Tai ikinä, mutta ja niin kuin esim. Toi niin kuin viimeisin ero tai ihan sama se edellinen, niin jotenkin tosi nopeasti niin kuin rakastuu johonkin. Ja sitten se on niin kuin meno. Niin. Että ei niin kuin pysty silleen, en mä tiedä. Mun mielestä on kiva tuonne elämän kumppani ja semmoinen tietty turva. Hmm.